Viikonloppuna tuli ihan pakottava tarve lähteä rätkällä ajelemaan. Mä ajattelin, että mikä ettei. Otetaan teltta mukaan, pakataan kamaa vähän ja mennään vaikka Raippoluotoon ihmettelemään. Saapahan samalla sitten ainakin testailla uutta kotatelttaa ja kaminaa. Tuli sellainenkin hommattua, niin pitäisi vielä polttopuut mahtua. Kai sieltä vetää housut jalkaan ja lähtee menemään. Nyt rupeaa tuntumaan siltä, että ensi vuodeksi sitten dietille. Onneksi housuissa oli säätövaraa sen verran, että saatiin nappi kiinni ja päästiin reisuun. Ensimmäinen mahdollinen telttapaikka on tässä Raippaluodon sillan kupeessa. Tää on varsin suosittu kohde näin niin päiväretkeilijöiden näkökulmasta ja itsekin on tullut täällä käytyä monta kertaa päivisin. Ei ole tosiaan tullut mieleenkään, että voisi telttaillakin täällä joskus. Saattaa olla, että siihen tää on liian ruuhkainen ja myös toi tien läheisyys vähän häiritsee mua. Täällä on kivan näköinen uimaranta ja mukavat näkymät merelle. Täällä taitaa olla niin paljon porukkaa, että en varmaan jää tänne. Mutta käydään nyt kattoo, miltä tää näyttää. Täällä on joku käynyt grillailemassa jo. Tuntuu siltä, että siellä on jotakin muovia kärrytetty. Haisee niin mielenkiintoiselta. Mä vähän ajattelin jo alkuunsa, että tää on kyllä niin sottainen paikka, etten mä taida tänne jäädä. Näyttää matkailuautoja olevan aika paljon tossa. Ehkä niillä ennemmin kuin teltaan. Mennään kattoo tuohon vähän matkan päähän Linnakkeelle. Siellä mä en ole koskaan käynyt. En tiedä, sielläkin varmaan on väkeä yhtä paljon, mutta ihmetellään nyt sitten, mitä tehdään. Södra Valgrundissa on tosiaan puolustusvoimien vanha linnake Raippaluodon länsipuolella. Tänne tuleva tie ei oikein tuntunut moottoripyöräkelpoiselta. Pantiin hetkeksi kävelyksiä. Täälläkin vissiin joku käynyt makkaroita paistelemassa. Siihen malliin savua. Ja näyttäisi, että jo muukin on käynyt mopolla, mutta on kypärä jäänyt siihen. Rannikkotykistö on vaikuttanut täällä 1939-1987 ja aina 2000-luvulle asti se on ollut puolustusvoimien varastoalue. 2001 sotaveteraanit pystytti tällaisen komeen muistonmerkin rannikkotykistölinnakkeen muistolle. On täällä komeet kalliot ainakin. Taustalla paistaa aurinko silmään, kun menee näin päin. Hienon näköinen paikka tää. Siitä huolimatta mä en jää tänne, vaan mä lähden Paniken retkeilyaluetta kohti. Sieltä pitäisi löytyä jonkun verran retkeilyrakenteita ja ihan mukavasti luontopolkua. En ole koskaan käynyt, joten mielenkiinnolla odotan, että onko sekään sellainen paikka, mihinkä meikäläinen yöksi voi jäädä. Sen verran epäilyttävän näköistä paikkaa, että oli pakko tarkastaa vähän lähemmin navigaattorista, että missähän me mennään. Ehkä täältä rupeaa löytyy leiripaikkaa, näyttää vähän paremmalta. Täällä ei ole porukkaakaan niin paljon. Yksi auto näkyy olevan pelkästään tossa noin. Tää rupeaa näyttää ihan hyvältä. Ja me vaan löytää jostain sopivan telttapaikan aika joko on märkää tai sitten on sitä suhteellisen kivikkoista. Luulen, että mä tähän johonkin isken mun matalan majani. Olen kotipihalle pystyttänyt tän teltan kerran aikaisemmin ja totesin silloin, että tää on suhteellisen simppeli kasata. Siellä rupeaa olemaan teltta valmis. Saas nähdä miten sitten itse kamiina. Ensimmäisellä kerralla kaminan piipun kanssa oli tosi kova takkuaminen. Mutta mä oon lukenut jostain, että se pitäisi tässä toisella kertaa mennä suhteellisen helposti ja niin se menikin. Tää koko komeus sisälle ja tulet pesään ja makkaraa syö. Eikä siinä muu auta. Arina tässä olisi hyvä, kun olisi jonkun näköinen. Näin varmaan myydään tai täytyy sitten tehdä. Onkohan se siinä hyvin? Kai se on siinä hyvin. Ja toivon, että mulla on myös pelti auki. Sekin selviää tuota pikaa. Näin. Jos soittelis kotiasti, jaksas vielä mennä kattelee tonne. Löytyisikö sieltä vähän lintuja kuvattavaksi tai jotain muuta kuvauskohdetta ja syödä vähän iltapalaa. Teltas rupeaa olemaan aika lailla lämmin. Odotellaan nää puut vielä ja mennään nukkumaan sitten.
Joutsenet huutaa. Siihen on mukava ruveta nukkumaan siihen ja häneen. Hyvää yötä. No niin, sitä rupeaa olemaan aamu. Ehkä huonoin yö takana, mitä on teltas koskaan tullut nukuttua. En tiedä mistä johtuu. Ei se mitään. Silti on ihan mukava. Kello on 7. Linnut laulaa, tikka koputtaa ja mukava heräillä kumminkin tällaisiin luonnonääniin. Se on aina leppoosta vai kuinka. Moottoripyörän ja kotateltan kanssa matkustaessa, niin hyviä puolia on tosissaan se, että saa kamat kuivaksi. Ja jos sattuu keli olemaan vilpoinen, niin saa vikkusen lämmikettä. Ja tosi mukava tehdä ruokaa tuossa kaminan päällä. Mutta keskikesällä voisin kuvitella, että mä en ainakaan itse lähde tällä reissuun yhtään mihinkään, koska tää vie todella paljon tilaa. Mä tyydyn näihin retkeilyrakenteiden tulipaikkoihin ja teen niissä ruokaa. Ehkä joku spreekeitin voisi olla mukana. Ja sitten yösijana tällainen riippumatto, koska se ei vie tilaa juuri yhtään. Kiitos kun katsoit videon tänne asti. Paina peukku jos tykkäsit. Me nähdään seuraavassa videossa, katsotaan mitä keksitään. Moi moi!